No niin, tästä se alkaa. Antti Munanukke Luukkosen polttarit. Olemme hyvin lähellä. Ketäs täältä löytyy? Hetkinen. Erittäin tyylikästä. Paita on selvästi mittatilaustyönä. Kyllä. Kaikki lihakset täysin. Moro. Selfie-stikki. Eiks me olla valmiit? Me ollaan valmiit. Auto jää tähän. Katsotaan. Arvotaan. Noniin, Antti. Mitä täällä tapahtuu? I wake up every day is a daydream. Everything in my life ain't what it seems. I wake up just to go back to sleep. I act real shallow, but I'm in too deep. And all I care about is sex and violence. A heavy bassline is my kind of silence. Everybody says that I gotta get a grip, but I let sanity give me the slip. Some people think I'm bonkers, but I just think I'm free. Man, I'm just living my life, there's nothing crazy about me. Some people pay for thrills, but I get mine for free. Man, I'm just living my life, there's nothing crazy about me. Bonkers. I wake up every day is a daydream. Everything in my life ain't what it seems. I wake up just to go back to sleep. I act real shallow, but I'm in too deep. And all I care about is sex and violence. A heavy bassline is my kind of silence. Everybody says that I gotta get a grip, but I let sanity give me the slip. Bonkers. Some people think I'm bonkers. Noin sun peili. Nyt sä kääntyt. Vedä sä voit panna sit napista sen. Noin. Miltä maistuu? Ihan vitu pahaa, kyllä saatana. Kyse oli siis kokiksesta ja tuplajuustosta. Ei, kyllä se oli Fernettiä välissä. Jari. Olemme kuulleet tästä juomasta vuodesta 1927 lähtien. Näytä ilme. Tämä on kunnon kuvaus. Alkaa parkes. Ilme. Päällä. Mä odotin, ei se nyt niin paha ollut. Ei. Oli se. Pokkana. Vittu, tää on hirveetä. Nam. Ihan kauheet kamaa. Ihan hirveetä. Kerro ihmeessä, Antti. Miten sun meni? Tulokset. Hävisin. Sen Frankkaa joutui juomaan. Ja ketä vastaan sä pelasit? Antoine Markkanen. Antoine! Eli Hetkinen! siis pääkoupissa joudut kovin räppärin. Tuli. Otti pallot haltuun. Näkeekö ilmeisesti? Näkeekö ilmeisesti? Otin kivistä semmosen sopivaa ottaa ja laitoin ne tarpeeksi lähelle klippaan. Mitä mieltä sä otat tästä strategiasta? Vituttaa se. Pernet Frankkaa joutui juomaan ja... Yrjöttää. Viimeiset kommentit Batmaniin. No, en tiedä. En mä nyt ideana ollut, että Antti ois Fernet Frankkaa, mutta itehän se näitä pelejä hävii tässä. 3-0 johosta 5-3 pataa. Ei 5 auta. pulloa viinaa ostettiin kaikille Siellä. muille. Antti on juonut puolet tähän mennessä. Okei. Meillä on itse asiassa tällä hetkellä catering-palvelu tullut käymään. Meillä on aamupalat tässä. Mats Mikkelsen on hoitanut meille aamupalat. Tässä on meidän kokki. Moi! Sini. Tässä on koki, sous chef niin sanottu, Aki. Siis kartturi. Suomen kielellä kartturi. Sous chef tarkoittaa tänä päivänä kartturi. Jumala. Mut joo, nyt meillä on aamupalat. Toi Bestmani on tietysti koko ajan ruudussa. Mä vähän vituttaa. Meillä on... Alright. Oho! Kuka ton? Nopea analyysi. Mitä mieltä sä oot tästä? No niin, sanotaan näin, että viivälähtö ei laisinkaan. Ei mikään näköisiä. Pelikirja ihan sekaisin. Ihan peikero aivan sekaisin. Ihmettelin loppuvaiheessa on tehty vaihtovirrasta ylipäätään. Että...
Täyteen reppari. Noniin. Huomatta. Oot sä valmis? Mä otan nyt takaa. Oi! Vittu meni yli. Nälkäiset sonnit. No niin, heitä Mikki, tee se! Come on, come on! Ei hakkaa sitä käteen, kun mä heitän sillä. Come on! Noniin. Woo! Siikatkaa tätä. Oliks jotain? Jarro tarvii oikein hyvät diilit. Mä saatan... Jarro tarvii hyvän sopparin. Nyt on neuvottelukausi kuitenkin meneillään. Onks kelä tullut? Trappi on käynyt. Onks tää Mitä siellä tuntuu? Mä luulen, että on kivekset, mutta mä en voi olla ihan varma. Pystynyt pelaamaan. Ootko valmis? Totta kai. Niin mä tehdään. Tee nyt. Ei sitä punainen valo tarkoittaa, että siinä palaa virta. Mä katon tästä takakannesta. Siellä ei ole mitään takakohdassa. Hyvän näköistä duunia hei. Helvetin hyvän näköistä. Joka iltainen treeni. Joka iltainen. Noniin, ollaan saavuttu päivä ensimmäiseen määrän päähän. Kaikki on ihan freesinä, niin kuin näkyy. Ulkomaalainen henkilö sujaa kyllä ihan vittuhitaan, ihan Huomatkaa, Olli pystyy ajaa autoon. Antti, minuutti, V-lokkaus vähän, missä ollaan? Mitä oot tehnyt? Mitä oot tehnyt? Mä olin siellä. Täällä. Eli juotiin. Tää yritti Jäbä joo, me ei juotu. Ei. Otetaan vaan mehujäätä ja keitopeitä. Mitä teet sitä ennen? Yrjösin. Puhuuko sä jotain 9 kerrasta? Mä en tiedä, mitä täällä teidän mielestä tapahtuu kohta. Monesko? Se ei osaa enää laskea. Ei se mitään, hyvä meno. Niin Darraan suosittelen joka jätkälle aurinkolasee, 4 bissa ja Gatorade. Nykyaikana niin signalit tulee läpi ja kaikennäköistä salakuuntelua ihan vitusti ja jäävä tietää näistä asioista ehkä enemmän kuin kukaan. Tai sillä me ollaan kikellä. Niin funtsittiin, että tehdään foliohattu. Ootko tehneekin foliohattua? Tehdään se, koska mä lupaan, että on parempaa kuin yksikään salausta tai vielä yksikään valtio tai minkä armeijan taho pystynyt murtaa. Eikä sama tuleeko ulkoavaruudesta vai jostain vittu maalta. Niin foliohattu. Me tiedetään, niin turvallisin mahdollinen foliohattu tehdään. Mä nyt julkinen salaisuus tässä, mutta paras kryptografinen foliohattu tehdään siis pirkka ekstra vahvasta foliosta. On kahta eri pirkkafolioa. Tässä on paras. Nää tuotemarkkinointi. Joo, mutta tässä on paras salaus. Ja mä näkisin, että aluksi tommonen siivu. Ja eka vaihe menee silleen, otetaan nyt GoProon pois päästä. Mä jeesan, tästä tulee tää alkuvaihe, tehdään tää niinku bassi. No. Eli niin sanottu tää handshake. Nythän tää on vielä vähän auki, niin sanotusti, että täällä on se IP on julkinen vielä. Mut. Nyt joudut pitää tota hekkasen niinku sinne päähän, semmosen antennin. Pyörität sen varren. Semmosessa aika tiukasti, koska se asentaa tänne
Siitä voi tulla aika tiukka siitä varresta periaatteessa. Mutta päästä semmonen lautanen. Et kuitenkin pystyy ottaa vastaan niitä signaaleja. Noin. Eiks oo? Noniin. Siis kyllä mä luulen, että kun sä palaat syksyllä duuniin, niin sun kannattais laittaa toi päähän. Mun mielestä en voi valhella, mutta tää on kyllä on vitu hieno. Lähdetään liikkuu tässä. Antti, meillä on sulle vihje. Sun pitää johdattaa meidät. Kyllä! Here we go, we gotta rock, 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 rock. Easy come, easy go. Now we on top, feel the shot, body rock, rock it, don't stop. Round and round, up and down, around the clock. Monday, Tuesday, Wednesday. Noniin, meillä on sulle tehtävä. Sun pitää ekaksi hakkeroida Windowsin salasana. Jari opetti meitä silloin pelaamaan. Tulihan se sieltä? Joo, 12 takia. Kello on nyt 20:02 ja me oltiin tässä noin 11:47. Laitetaan me ryhmiklaani pystyy taas. Näytä meidän jengimerkki. Kaikki aina. Niin me ollaan vaan. Tossa 4 näet. Lähdetään Ragani olo parani ja... Lähdetään nyt ryyppää. Joo, lähdetääs me eteenpäin. Meillä on rasti numero 3. Annetaan seuraava vihje. Ootko mun Anutti koskaan mennyt Kuuntele. Ironforgesta Stormwindin metroon? Antakaa vihje, mihin me käydään. Vihje, minne aidat nousivat. Joo, mä tiedänkin. Saadaan kävellä aika kauan. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. Feel it. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. Näet ton aidan? Joo. Siitä mennään yli. Joo. Näet ton valkoisen seinän, missä on mustia kiinnikkeitä. Joo. Siitä ylös. Joo. Laskis liukumäen alas. Okei. Sitten näet ton telinen, mikä menee näin. Siinä on puoli. Meet sen vasemmalta oikealle. Tuut takas, aidan yli tähän. Okei. Rising up, back on the street. Did my time, took my chances. Went the distance, now I'm back on my feet. Just a man and his will. Ihan täydellinen. Jatkotehtävä tulee nyt saman tien. Missä mä olin Ebaka nähty aika kerran varmaan? Todennäköisesti. Mä muistan tän. Läppä oli se, että I used to think maybe you love me. Now baby I'm sure. And I just can't wait till the Kerro ihmeessä, mitä me täällä tehdään? Mikä paikka tää on? Ankalas kertoo ensin. Ala-aste. Täällä meillä on Markkanen, AP, Anttikin ollut täällä. Mäkin olin. Täällä nykyisin tää väijyillä. Show tulossa. Kerro Markkanen. Joo, eli CRO:n ainoana virkamiehenä, niin, kuitenkin tuonne jonkinlaista erityistä lämpöä tätä mestaa kohtaa. Kuitenkin ukko on nyt silleen hämärästi muistan täältä näin. Niin. Ja eri toteen, kun ajatellaan, että Anttikin on kuitenkin insinöörimies, että tavallaan täältä se on lähtenyt tämmöisestä suomalaisesta toistaiseksi ilmaisesta peruskoulusta ja ukkokin on lukenut mies nykyään, niin mä ajattelin, että mitä nyt ala-asteella niin eniten vihattiin, ne on pistarit. Ja eihän mä nyt vittu opettajana voi tehdä mitään muuta kuin lyödä jäbälle pistarin kouluun. Että
Tää on niinku ala-asteen oppimäärä. Tää ei varmaan jäbällä insinöörinä oo juttu eikä minkään. Nimi tulee tonne ylös. Ja kun oot saanut pisteet arvosanan, niin viet kotiin, näytät faijalle. Ja niin, sit saat tarra, kun palautat. Ei. Tässä kyseisessä tapauksessa. Aikaa nyt niinku ihan rajataan. Tässä tapauksessa Saat faija on Ismo. konniksesta riippuen, niin käyttää tarvittavia apuvälineitä, jos siltä tuntuu. Okei. Ja kynä ja terot ihan löytyy täältä. Ja ei sit kurkita toisten papereita. No tää samainen poika karttui kilometritkin. Mut järki ei päähän uponnut, ei saanut mustakin. No se menee kuinka menee, turha jarrua kuluttaa. Kun kaksin käsin lapata saa kaikkea mahtavaa. Pienen pojan elämää, ei enempää, ei vähempää. Kello soi. Noniin. Voit jatkaa välitunnin jälkeen, jos nyt välkällä. Opettaja suosikki, sanotaan näin. Favorite guy. Joo. Minkäs numeron tuolla saa? Kysy Antilta. Siis kyllä se on kybä. Ai mitä prosentuaalisesti, mitä? Sanotaan, että 70 3/3 pisteestä. Onks vielä Antil? Oliks niin paljon vai? 3/3 pisteestä, joo. Tai siis 3/4. Niin. Mut hei, Mitä sä veikkaat, mihin sun pitää lähteä viemään toi koe seuraavaksi? Se menee iskän pöydälle. Mennään tonne elokuvan. Kyllä. Terve! Nyt ollaan täällä isän luona. Ollaan kävelty koko päivä. Kyllä. Tuolta Se näkee naamasta. Antti on laittanut silmissä. Paha olo on hävinnyt. tukka ihan märkänä hiesti. Poliohattu vähän. Hikoilu. Niin, Joo, että tosiaan niin, tää mun pistokoe. Antti viimeisen matematiikan koe, että niin huoltajan allekirjoitusta vaadittaisiin siihen. Että se on näin. Arvosanahan siinä ei lue, mutta täysin pisteet ei tullut. Miten tää on mahdollista? Niin, niinpä. Vähän Mä oon keuta. ukko on insinööri, mutta ei tullut täysin pisteitä ala-asteen matematiikan kokeesta. Murtoluvulla vertominen. Nyt muuten jäi viikkorahat saamatta niin. Voi. Todistetaan, että on, minä olen nähnyt ja en ole tyytyväinen. Opettaja suosikki saa monta tarraa, vaikka Otetaan pisteitä close-up. olisi. Näytä vähän. No niin, sitten töihin. Pelikoni lens turbiiniin, punaiselle kaikki puhelin kiinni. Vielä melkein hengissä, dokatse jossain jengissä. Suuria sipsejä, limasi ripsejä, fisuja lakerikengissä. Nätti setti, pulilla stäkillä, muijalla kultaiset tutaret kun mäkillä. Las Vegas krapula, se ei pelaa joka pelkää, itteeni selkään taputa. Lähti pämppää, pistettiin lääväks pari kämppää, ei juotu pelkkii mietoja, herättiin keskeltä peltoa. Lähti pämppää, pistettiin lääväks pari kämppää. Pelikoni lens turbiiniin, punaiselle kaikki puhelin kiinni. Pämppää, pämpäräpäppää, lähti pämppää, pämpäräpäppää. Seuraava rasti. Lähdetään sellaiseen paikkaan, mistä on niin kuin nopein tapa Helsingin keskustaan. Tuolta tän tossa kun ollaan takassa ja Jari huoltaa vähän. Mr. No Bestman. Nyt ollaan Järvenpää asemalla. Missä me ollaan? Hommat vähän muuttuu. Tilanne elää. Skipattiin yksi juttu, koska aika vähän loppu kesken. Se kävely vähän ei aikaa. Yllättävän kauan kestää kävellä 400 metriä 7 jätkän kanssa. Jollakin on elopaino yli 100, niin Homman nimi on se, että Mankkanen antaa ensin kynän tänne. Noin 10 kappaletta. Pyytää nyt kirjoittaa sulle vähän ohjeita avioliiton parhaan. okei. Ja sun pitää niinku myydä se idea niille. Sä menet selittää niille, että mä oon nyt... That's fun, ja vittu 10 ei riitä. Jos sä laittais niitä, että
on mukava. Fuck that shit. Kun nyt sä haluat semmosen vittu pienen esseen. Siis vähintään rivi 2 Siis joo, todellakin. lauseita. Mitä pidempi, niin se parempi. Keksitään joku palkinto. Sieltä tulee. Jep. Me ollaan nyt täällä rantapuistossa. Moi. Antti, mitä rantapuistossa sanoo sulle? Rantapuisto sanoo mulle teinivuosia. Useita sellaisia. Yrjömistä, puskaa ja hirveitä huutoa. Hirveätä huutoa, eli Aina tänään... hirveä mekkala täällä oli. Mä muistan nuorena aina hirveä vittu. Niin oli vaan kyllä. vittu kiljuvaa ja... Meinaa, Tuli hyvin tossa on sulle pussi. Pullo Let's ja go. siihen tölkkää. Kuinka paljon? Joku 100 tonnia. Sanotaan, että sen verran, että sä saat junaliput sanotaan kotiin. Nyt Missä me meillä on ollaan? semmonen rasti tässä Me ollaan- Antille. Suunniteltu, että Tulee kans. en tuu. Joo. Okei, no vittu. Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes, so that's fine by me. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. Sunnuntai. Kaikki on annettu.